Onko Ed Speaks ja Ed Plays sama henkilö? Me tullaan tänään tässä videossa tieteellisesti tämä aihe ratkaisemaan. Eli jos menemme Ed Speaksin kanavalle, huomaamme, että hän tekee enemmänkin tämmöstä vlogi, ränkkäys, testailu, vlogi, tämmösiä videoita. Toisin kuin jos menemme Ed Playsin kanavalle, huomaamme, että hän tekee enemmänkin tämmöstä peleihin liittyvää videota, joka tukee teoriaamme, että he eivät ole sama henkilö. Mutta jos menemme katsomaan näitä kahta eri thumbnailin ihmistä tässä thumbnailissa, toinen on Ed Playsiltä, toinen Ed Speaksiltä, näyttää erittäin samalta, joka taas tukee teoriaamme, että he olisivat sama henkilö. Mutta viimeinen naula lankkuun on niiden kanavien kuvat. Toisella on kuulokkeet, toisella ei. Joka meidän sitä, että ne eivät ole sama henkilö. Ed Speaks ei käytä kuulokkeita. Ed Plays käyttää. Kiitos kun katsot videon. Tykkää tilaa, jos tykkäsit teoriastani.